viime lokakuussa meiltä pääsi 5 työntekijää Finaviasta työntekijävaihtoon ja me mentiin tuonne Pekingiin eli Finavian sisarlentoasemalle tutustumaan heidän operaatioihin ja toimintaan. Mä hain mukaan vaihtoon, kun halusin oppia lisää kiinalaisesta kulttuurista sekä kehittää omaa ammattiosaamista ja saada vähän vinkkejä, miten palvella kiinalaisia matkustajia paremmin meidän kentällä. Muun muassa toi mobiilimaksaminen oli semmoinen, mikä on siellä tosi paljon kasvussa ja oli hienoa sit nähdä, että meilläkin saatiin muun muassa syksyn aikana se Alipay-maksuvaihtoehto tänne lentoasemalle. Kiinassa tärkeimmät sosiaalisen median kanavat on Weibo ja WeChat ja meillähän on Helsinki-Vantaalla oma Weibo-tili ja WeChat-tili on työn alla ja toivottavasti saadaan pian avautua. Et ne on kyllä tärkeät kanavat. Pekingin lentoasemalla oli myös tosi paljon opasteita ja kylttejä monella eri kielellä sekä paljon kuvia. Meillä on myös lisätty meidän omiin opasteisiin kiinan kieltä ja kuvia. Asiakaspalvelussa ollaan kiinnitetty paljon huomiota siihen, miten kiinalaisia matkustajia voidaan palvella paremmin terminaalissa. Me päätettiin jatkaa hyvin alkanutta tietä meidän kiinaoppaiden kanssa, eli näiden kiinankielisten palveluoppaiden kanssa ja myös meidän omaan customer serviceen oppaiksi on saatu lisää kiinankielisiä. Joo, kyllä mä oon palvelukehityksestä kuullut, että lämminvesiautomaatteja olisi tulossa terminaaliin. Ja tämä lämminvesiasiahan on semmoinen, mikä mekin siellä paikan päällä huomattiin, että jos me kannetaan vesipulloa mukana, niin heillä on aina kuuma vesipullo mukana. Että. Hain mukaan työntekijänvaihtoon, koska kiinalaismatkustajien määrä on Lapissa valtavassa kasvussa. Ja me haluamme palvella kiinalaisia matkustajia täällä pohjoisessa parhaalla mahdollisella tavalla. Olen aina ajatellut, että Kiina on mahdottoman kaukana, mutta lento sinne kesti vain reilut 7 tuntia Helsinki-Vantaalta Pekingiin. Ja Rovaniemeltähän pääsee reilussa tunnissa Helsinki-Vantaalle. Joulupukki ja revontulet, erilaiset talviaktiviteetit kiinnostavat kiinalaisia. Ja meille on kunnia-asia, että Suomen luonto ja Suomi kiinnostaa kiinalaisia matkustajia.